Aika jännä kyllä miten männöö sitten tollasen niinku... Ei röömenä. Niin. Viimeksi minä menin kun mä kyllä pitkän polon ykkösellä läpi. Niin se on tuo proto-luokka vai mikä se on tuo sinun auto? Vai mikä ihme luokka se on kuitenkin se täysin rakennettu? Niin. Niin on se aika syvä. Oli tuo työkin aika syvässä nimittäin. Kummas se vaimennut tuo moottoriääni? Keittos perkele tuohon uimaan. Haissa muuten ihan oikeesti paskas. Ai saatana! Vittu, ruvetaan tuossa vaan. Ai vittu. Tää on niin YouTube-matsu. Sen verran paksuu tavaraa, että niinku vahina riitti, niin se varmaan pikkusen kelluu. Niin se näytti sitä ihan. Meillä apu pohjasta tapahtuu. Mä rupean tulolle. Aika jännättä ilman happasin tulla vaan happailla ei mitään. On niin paksu tuo velli, niin se nousee vielä pittoon pahan kun kaappailista. Tyhjäkään. Näin pitkällä tulee eessä